Tervetuloa tallillemme. Esittelen tammamme. Sirje-tammamme Tuuli ja sen varsa Siro. Arabialaistammamme Temun ja sen varsa Ian Black. Kamerguenin tammamme Laukka ja sen varsat Rilla ja Pippuri. Sitten tulemme tässä on sairas karsina. Sitten esittelen litsippiläistammamme Pilvi. Arabialaistammamme Bella. Haltlingin hevosvarsa Toffe. Friisiläistammamme Ismailai. Ja sitten toi valkea tuolla. Tässä näin. On Kamarguenin orimme Potku. Ja tässä tämä iso on Sire orimme Musta. Ja sitten tämä vihreä hevonen, jolla on vihreä loimi, on Tenese Walker orimme Sänki. Suomen hevosorimme Mikko. Laila ja sitten se katsoo lämminverioriamme Uljas. Ja tässä on friisiläisorimme Raivo. Islannin poniorimme Mino. Ja tuolla takaa näette Suomen hevosorimme Jekku. Sitten mennään tänne satulahuoneeseen, joka on yllättävän sotkuinen. Täällä on siis tässä on satuloita eri hevosille. Sitten satulateline. Täällä on sitten vikellystavarat, suitsia, kuivuneet loimet ja märät loimet. Sitten tulemme tänne. Tuossa on agility-tavaroita. Tuossa minun vasemmalla puolella ja vasemmalla puolella on myös uusin hevosemme, jolla ei ole tullut rekistereitä, mutta sen nimi on Flika. Sitten tällä oikealla puolellani on Tinker Rahenin orimme Expressa. Sitten Tinker orimme Lähde. Moikka! Ja tässä on meidän Border Collie koira. Ja sille ei ole nimeä. Ja sitten täällä on meidän pesupaikka. Sitten tossa on Luna. Ja tossa on sen pentu Lennu. Ja sitten tuolla on 3 kissaa. Toinen on tuolla. Ja tässä oli meidän linnunpiintalli. Kiitos kun katsoitte tämän esittelyn.